Moi! Mä tiedän, että valitettavan monet suomen kielen opiskelijat opiskelee suomea oppikirjan tai kurssin avulla, mutta kun ne vihdoin yrittää jutella suomalaisen kanssa, ne ei ymmärrä yhtään mitään. Sen lisäksi, että useimmilla kursseilla ei harjoitella tarpeeksi kuullun ymmärtämistä, tämä johtuu suurimmaksi osaksi siitä, että suomalaiset ei puhu kirjoissa käytettyä kieltä, kirjakieltä, vaan puhekieltä. Multa kysytään usein, että kuinka erilaisia kirjakieli ja puhekieli on, ja paras tapa tämän ymmärtämiseksi on mun mielestä oppia ensin puhekieli, koska se on paljon hyödyllisempi tavallisessa elämässä, ja sitten oppia, miten kirjakieli eroaa siitä lukemalla kirjoja suomeksi. Mutta tässä videossa mä kerron muutaman perusasian kirja- ja puhekielen eroavaisuuksista, niin että jos sä oot opiskellut kirjakieltä, sä tiedät mihin keskittyä, jos sä haluat kuulostaa enemmän suomalaiselta. Ensimmäisenä pronominit. Eli persoonapronominit, kuten minä ja sinä, on puhekielessä mä ja sä, tai riippuen murteesta mie, sie, mä tai sää. Myös possessiivimuodossa nämä on lyhyemmät, eli ei minun ja sinun, vaan mun ja sun. Sitten erittäin tärkeä asia on se, että suomen kielessä henkilöstä puhuttaessa käytetään useammin pronominia se kuin hän, ja monikossa ne eikä he. Ja mä luulen, että tässä on myös alueellisia eroja, eli riippuu missä päin sä asut, mutta jopa niinkin ruotsinkielisessä kaupungissa kuin Pietarsaaressa suomenkieliset käyttää yleensä puheessa se pronominia. Ellei kyseessä ole tietynlainen lause, kuten Mikko sanoi, että hän kyllä hoitaa homman, jossa hän viittaa Mikkoon itseensä. Toinen ero on verbien käyttö persoonapronominien kanssa. Puhekielessä me ei käytetä monikon ensimmäistä tai kolmatta muotoa, nämä kielioppiselitykset. Eli siis me ei sanota me menemme tai he menevät, vaan me mennään ja ne menee. Eli periaatteessa sun ei edes aluksi tarvi opetella näitä verbitaivutuksia. Nyt mä saan suomen opettajien vihat niskaani. Mutta siis mä sanon tämän siksi, että suurimmaksi osaksi normaalissa elämässä me käytetään passiivimuotoa me pronominin kanssa ja yksikön kolmatta ne pronominin kanssa. Kolmas ero on kirjainten pudottaminen sanojen keskeltä. Esimerkiksi D-kirjain tippuu usein, kuten sanoissa tehdä, tehdä, mahdoton, mahoton, 8, 8. Tämä tapahtuu myös kaikkein yleisimmissä verbeissä. Minä olen, mä oon, minä tulen, mä tuun, minä menen, mä meen. Okei, neljäntenä tietenkin kirjainten pudottaminen sanojen lopusta. Usein tämä on i-kirjain. Eli anteeksi, anteeksi, uusi, uus, 5, 5. Lisäksi etenkin Etelä-Suomessa pudotetaan usein a- tai ä-kirjain, kuten Helsingistä, Helsingistä, pöydällä, pöydällä, junalla, junal. Kuudes ero on kysymyslauseissa, jossa pääte ko, kö muuttuu muotoon ks. Eli tuleeko se juna jo? Tuleeko se juna jo? Syötkö sinä aamupalaa? Syöksä aamupalaa? Tai syöt sä aamupalaa? Sitten seitsemäntenä, eli viimeisenä, ihanan helppo asia. Eli yleensä me ei käytetä omistusliitettä. Eli minun kirjani, mun kirja. Meidän kirjamme, meidän kirja. Tätä käytetään yleensä vaan toisessa ja kolmannessa persoonamuodossa, jos sanotaan vaikka sä unohdit takkis tai se unohti takkinsa. Jos susta nyt tuntuu, että näiden puhekielimuotojen käyttäminen saa sut kuulostamaan jotenkin rahvaalta tai kouluttamattomalta, niin sä oot väärässä. Jopa meidän presidentti puhuu puhekieltä haastatteluissa. Jos sä puhut kirjakieltä, niin susta ensinnäkin heti huomaa, että sä oot ulkomaalainen, ja toisekseen susta saa ehkä vähän sellaisen ylimielisen kuvan. Mutta älä huoli, jos sä oot opiskellut vaan kirjakieltä, se ei ole maailmanloppu. Mä tiedän, että monet oppikirjat opettaa pääasiassa kirjakieltä, ja osaksi tämän takia mä tein mun Finish Me Understand -verkkokurssin, joka on kokonaan puhekielellä.
Eli jos sä haluat oppia suomea, jota kaikki puhuu Suomessa, kannattaa käydä tsekkaamassa. Toivottavasti tästä videosta oli apua. Nähdään ensi kerralla. Moikka!